Mä olisin kuullut, että siihen kuolemaan olisi liittynyt jotain hämärää. Mulla on semmoinen tunne, että joku paha ottaisi meidät valtaan, että jotain täällä on nyt. Onkohan tässä mitään järkeä? Miksi me tultiin tänne näin myöhään? Ei, pitää jotain jännitystä olla. Tuolla on jotain kikoja metsänpeikkaa, mikä kyttää meitä. Mun mielestä on kivaa. Mua ainakin pelottaa. No, mikä pelottaa tässä nyt on? Tää on tänne ennenkin hautausmaalla käynyt. Se on ihan tavallinen hautausmaa, paitsi se on hylätty semmonen, mutta mitä sen väliä, kun ne on kaikki kuollut. Niin paitsi ne. Mitä jos tulee joku kauhea olio? Pöö! Älä viitti. Mieti, jos sieltä tulee oikeesti joku hullu. Sitten me ollaan kusessa. No niin ollaan. Voitais mennä vaikka kotiin. No siis ei varmaan mennä. Tajuaksä, mä oon tänne asti tultu, niin pitäähän meidän löytää se Anja hauta. Mä oon tuolla lintu, katsokaa. Nyt on kuollut. Ai ei. Siis on se kuollut. Tiedättekö, mitä se tarkoittaa? No. Se on kuolemanlintu. Se tietää kuolemaa. Voi Se on merkki jostakin. Voi ei. Me kyllä kuollaan tänne. Ei se mitään tiedä. Unohdetaan koko lintu. Jatketaan matkaa. Hui, mikä toi oli? Mä en mitään kuullut. En mäkään kuullut mitään. Menikö Suskula pupu pöksyyn? Sanonko mä, mikä sulla meni pyksyyn? Murina kuuluu tänne asti. No ihan selvästi kuulin niinku jotain ihmeellistä ääntä. Joku nainen olisi jossa niinku valitusta tai kentyä. Ehkä mä puhuin vaan. Ettei sä oikeesti kuulu mitään. Ei kuulu. Etteikö nyt kuule mitään? Herran Jumala. Mikä toi on? No nytkö kuulitte? Orava! Pelkääksä sä, Susku, oravaa? No en todellakaan pelkää. Selvästi kun te vouhotatte, niin saatte ihan mut sekopäiset päälle. Hei, mitäs oisitte mieltä, jos kun mä vaan ajattelin, että jos tuolta tulee joku, niin se säikähtää meitä ihan yhtä paljon kuin mekin sitä. Että jos laitettaisiin näihin jo noin kynttilät päälle. Vaikka täällä nyt on vielä sillä pimeätä, mutta meillä on kumminkin matkaa vielä, niin laitetaan jo tässä. Mä luulen, että se Anja meidät tervetulleeksi toivottaa kyllä. Kohta varmaankin. Hyvä. Onks kaikilla? Joo. Okei, sit jatket. Onko tää se tie, mitä kaikki vainajat tuotiin tänne aikanaan? Juu, tää on just se tie. Me vietiin semmosella hevoskärryllä ja ne oli laitettu semmosiin juuttisäkkeihin ja sitten ne haudattiin niinku säkkineen päivineen jotenkin. Apua. Ei, kyllä mäkin on kuullut, että näin on tehty.
Kukahan senkin on ollut näkemässä? Täällä on jossain semmonen puu, missä ei kasva ollenkaan lehtiä, koska sen juurelle on haudattu joku tosi paha ihminen. Oh, joo. Kyllä mun on nyt pakko sanoa, että mennään kotiin. Siis taasko sä oot sinne kotiin menossa? Unohda nyt se vähäksi aikaa. Me ollaan nyt täällä ja me etsitään se hauta. Piste. Ja teidän sanaakaan sano siitä kotiin lähtemisestä. Hei, miten mulla on semmonen tunne, että ihan kuin meitä tarkkailtaisiin. Niin mullakin. No, siinähän kattelevat. Onhan myös mitä kattella. Täällä kyllä vähän pelottavaa. Oliko sulla Susku tietoa siitä, että mihin se Anja oikein kuoli, ja se on haudattukin tämmöiselle vähän syrjäisemmälle hautausmaalle. No, Mitä no? no kun mä olisin kuullut, että siihen kuolemaan olisi liittynyt jotain hämärää. Hämärää. Kun mä en oikein itse asiassa tiedä, että mihinkä se Anja kuoli ja miksi se on just haudattu niin kuin tämmöiselle paikalle. Että en mä tiedä, ihmiset puhuu kaiken näköistä, mutta ei niitä kannata kaikkea uskoa, mitä ne puhuu. Onkohan meidän vaikea löytää se hauta? Mä luulen, että ne on muutama muukin haudattu. No, kyllä me se jostain löydetään porukalla. Keritään vaan ennen pimeän tuloa. Niin. Ei olisi kyllä pitänyt ollenkaan lähteä tälle reissulle. Nämä Susku, sun reissut on aina niin älyttömiä. Miten niin? Näin kun mennään vaan. No niin, ladies. Perillä ollaan. Onks tenat vielä kuivina? Tiedääntä. Mulla ainakin alkaa vähän jo kostua. Eiköhän aleta hommia, että päästään joskus poiskin täältä. Miten tää ei tunnu enää yhtään hyvältä idealta? Onko se siltä koskaan tuntunutkaan? No, mitä maksaa? Ai pitäis tästä hermopaineesta vielä maksaa jotain? Mitä sä sanoit? En mitään, unohda. No tulkaa nyt, kohta tulee pimeä, emme nähdä kohta mitään. No niin, katsotaan olisiko se täällä. Ei, täällä on vähän uudemman näköinen. Voisiko se olla tää se Anjan paikka? Hetkinen. Mitä siinä oikein lukee? Näytäs vähän valoa. Niin. No, ei siinä kyllä lue Anjaa. Ei se ole se. Jatketaan Ei se etsimistä. ole se. Herra Jumala, kuulitteko te ton Kammottavaa. kello soi? Mikä se on? Mistä se kuuluu? Seija! Oliko se Seija mukaan? Seija, lopeta pelleily! Mihin sä menit? Seija! Ei sitä näy oikeesti missään. Nyt mua alkaa tää hirvittää. Pitäisikö meidän lähteä helvettiin täältä ja lopettaa koko reissu? Hei, nyt rauhoitutaan. Ihan oikeesti. Meillä ei ole mitään hätää täällä. Nyt otetaan ihan iisisti. Kyllä Seija löytyy. Se on ehkä mennyt autolle tai johonkin. Se on sellainen pellihousu, että se ei olisi uskaltanut kyllä autolle lähteä menee. Se on ihan hirveä se tie. No, en mä tiedä. Seija! Ei istu missään. Mihin se nyt meni? Siis
Jos se on mennyt sit autolle. En mä muutakaan selitystä keksi. Jos se odottaa meitä siellä. No, minkä helkkariin se on sitten mennyt. Mut hei, jos nyt jatketaan kumminkin etsintöjä, niin voidaan me sitten sanoa sille, että me uskallettiin olla täällä, jos se pellelee meidän kanssa. Eikä se nyt yksi ole autolle täältä uskaltanut lähteä. Hyvä, kun uskallettiin yhdessä kävellä tänne. Niin, se on kyllä totta. No, jatketaan. Jatketaan nyt kuitenkin, niin mä tiedän. Tuu. Susku! No, Hei, tuu kattoon. Ihan niin kuin täällä oli saakirjai. löysiksä se? Hyvä. Kato. Hyvä. Eiks tossa? Näytä. Näeksä? Mitä? Siis mitä siinä voi lukea? Essi. Ei sukunimeä, Siis... ei mitään. Tämä päivämäärä. Ei Herra Jumala. Mä oon ihan varma, siinä oli äsken A-kirjai. Miten toi on mahdollista? Mä voin vaikka vannoa, että siinä oli A. Eikö tänään ole toi päivämäärä? On. Ei helvetti. Siis mitä täällä oikein tapahtuu? Hei. Essi! Seija! Mihin on mennyt? Nyt Essikin on jossain. Missään. Siis mitä tää tarkoittaa, pilaileeksi joku meidän kanssa? Mikä toi tommonen ääni on? Ei helvetti. Essi! Seija! Nyt lopetatte! Okei, saitte pelästytettyä meidät. Viesti meni perille. Kiitos. Onko tää joku piilokamera? Siis mä en nyt tiedä pilaileeksi joku meidän kustanne. Mitä tää tämmönen on? Siis en mä ymmärrä kyllä. Essi! Seija! Seija! Haloo? Missä te ootte? Mikä ne on mennyt? Ei niitä ole missään. Siis Susku, meidän ei olisi pitänyt tulla tänne ollenkaan. No, mä myönnän. Ei olisi pitänyt tulla. Onko tää kirottu tää paikka? Siis jotakin pahaa täällä on. Siis mulla on semmoinen tunne, että joku paha ottaisi meidät valtaan, että jotain täällä on nyt. Miksi me tultiin tänne? Mä anteeksi, kun mä toin teidät tänne. Ei noin voi kadota, kun tuhka tuulee noin likat. Niin. Mitä me tehdään? Anteeksi, kun mä toin teidät tänne. Mä en tää muistaa. Nyt rauhoitu. Nyt me lähdetään pois täältä. Nyt ei mitään hätää, lähdetään pois. Aita. Nyt otetaan lyhdyt.
Muista ottaa se sun lyhtys, niin me nähdään kunnolla, kun me mennään. Joo. Ota se sun lyhtys sieltä ja tuu perässä. Eeva! Eeva! Odota, älä jätä mua tänne. Eeva! Mihin sä nyt menit? Eeva! Miksi sä jätit mut tänne yksin? Eeva! Odota mua!